Ei. Mä olen Sami Vartiainen ja vastuussa koreografioista tässä Hyväställis-revyyssä. Ja tämmöisissä koreografiatihommissa mua tietysti kiehtoo ja kiinnostaa se, että saa itse kehitellä sinne sisältöä ja niin kun, että ei ole pelkästään tanssiliikkeitä siinä, vaan jotain sisältöjäkin, mikä sitoo niitä liikkeitä johonkin aiheeseen. Tai sitten, että miten ratkaista jo sisällöllinen asia, tanssin keino, miten tuoda se esille. Kuten esimerkiksi tässä teoksessa on hetkiä, joissa jo ikääntynyt, kenties pitkäänkin huume- kautta päihdeongelmista kärsinyt rokkikukko kuolee lavalle ja hänet Elmon lailla hän nousee kuolleista ja laulaa kappaleen loppuun. Taikka miten kolme rouvashenkilöä luokkakokouksessa edelleen malttavat katkeroidella muistella nuoruuden ja lapsuuden aikaista luokkatoveriaan Titta Niemistä, joka hurmasi kaikki miehet eikä jättänyt heille mitään. Tai miten tuodaan esille se, että on tämmöinen jo ikääntynyt peräkammarin aikamiespoika, kotonaan tumputtava luuseri, joka yrittää netin kautta epätoivoisesti ja onnistumatta siinä tutustua naisiin, uskaltamatta ottaa oikeita askeleita, niin miten näyttää tämä sitten tanssin keinoin näihin, kun hän tutustuu näihin kolmeen hurmaavaan neitoseen. Mutta nykyaikana, kun datayhteydet ovat välillä mitä ovat, niin eihän siitäkään mitään tule. Tätä tällaista ja kaikkea muuta on siellä sitten räimitty kasaan tanssin keinoin numerosta toiseen ohjaaja Toni Wallströmin kanssa. Ja hauskaa on ollut ja toivon, että teillä katsojat, kun tulette katsomaan sankoin joukoin, niin on vähintäänkin yhtä hauskaa. Silloin mun työ on onnistunut. Kiitoksia ja tervetuloa katsomaan Hyväställis.